Nyt olisi tässä riddarissa vuoro sitten silmukoida nämä kainalot umpeen. Ja mulla on tapana tehdä se kolmen sukkapuikon avulla, kun en mä koskaan sitä neulan kanssa ole oppinut. Ja mä teen sen näin. Mä otan tämän kainalon täältä ja kun tässä on näitä langalle laitettuja silmukoita, niin mä otan sieltä alusta pari silmukkaa poimin siitä läheltä. Ja sitten mä otan ne langalla olevat silmukat puikolle. Ja tässä mun riddarissa niitä oli siis 13. Ja kun mä otin tuolta alusta ne 2, niin on 15. Ja sitten mä otan vielä tuolta toisesta päästä 2. Ja yleensä tällä lailla mä saan ainakin toisen pään aika lailla hyvin umpeen. Toista sitten ehkä vähän joutuu kursimaan sillä loppulangalla, mutta se nyt ei ole niin vaarallista. Ja tämä viimeinen silmukka tällä langalla niin tahtoo olla sitten kyllä piilossa, mutta kyllä se sieltä löytyy. Sitten voi avata solmun ja kiskoa tuon apulangan pois. Ja sitten mä otan tosiaan täältä toisestakin päästä vielä siitä läheltä pari silmukan reunaa, niin on sitten se 17 silmukkaa tässä. Eikun, hetkinen, 13 plus 4, niin juu, kyllä, 17. Sitten mä teen saman sille, mä käännän työtä ja teen saman sille toiselle rivistölle. Täältä poimin parit silmukan reunat täältä alusta läheltä. Vähän mietin aina, että mistähän kohtaa kannattaisi ottaa ja joskus menee tosi hyvin ja joskus sitten vähän huonommin. Mutta niin kuin mä sanoin, niin tämä puikoilla silmukointi on mulle ollut henkkohti helpompi tapa. Sen neulan kanssa mä en koskaan tiedä, että mistä päin ja mihinkä päin pitäisi mennä. Onpas tämä nyt hankala. Nyt vaikka tuosta. Ja sitten sieltä langalta tosiaan ne 13 silmukkaa. Noin, nyt on kaikki 13 silmukkaa otettu ja sitten täältä päästä tosiaan sen aukon reunasta, niin otan vielä pari lankaa puikolle. Ja sitten saa vetää sen apulangan pois. Noin, nyt mulla on 17 tuolla yläpuikolla ja alapuikolla 17 silmukkaa. Sitten mulla on täällä kalasteltavissa tää hihan lopetuslanka, jota mä oon jättänyt sopivasti puolen metrin verran. Ja sillä mä nyt lähden sitten liikkeelle. Ja mulla on nyt tää hiha itteenpäin. Riippuen siis siitä, että missä reunassa tämä on tämä päättelylanka, niin sieltä lähdetään liikkeelle. Ja nyt tässä puikoilla silmukoinnissa niin aina neulotaan tai kudotaan 2 silmukkaa laillansa ja sitten takaa 2. Ja se käy siis näin. Ensin nurin ja vedetään läpi tästä etupuikolta. Nurin neulotaan ensimmäinen ja vedetään lanka läpi. Ja sitten pudotetaan se silmukka. Samalta etupuikolta kudotaan oikein, vedetään lanka läpi, mutta jätetään puikolle. Nyt on ne 2 tästä etupuikolta. Sitten mennään takapuikolle. Takapuikon ensimmäinen oikein. Vedetään lanka läpi ja pudotetaan. Ja takapuikolta seuraava silmukka nurin. Vedetään lanka läpi, jätetään se sinne puikolle.
Sitten tullaan taas etupuikolle. Etupuikon silmukka nurin ja pudotetaan. Seuraava silmukka oikein. Vedetään lanka läpi, jätetään. Siirrytään taakse. Ensimmäinen silmukka oikein, vedetään lanka ja pudotetaan. Seuraava silmukka nurin takaa. Vedetään lanka läpi, jätetään. Ja sitten taas etupuikolta. Ensimmäinen nurin, pudotetaan. Toinen oikein, vedetään lanka, mutta jätetään. Ja näin jatketaan. Eli takapuikolta aina ensimmäinen oikein, vedetään aina lanka läpi ja pudotetaan. Ja se seuraava silmukka, takapuikolla nurin, vedetään lanka läpi, mutta jätetään. Ja etupuikolla päinvastoin. Ensimmäinen nurin, vedetään lanka ja pudotetaan. Toinen silmukka oikein, vedetään lanka ja jätetään. Eli etupuikolla aina nurin, pudotus, oikein, jätetään. Takana oikein, pudotus, nurin, jätetään. Ja näin mennään tuonne loppuun asti. Nyt mä oon siinä vaiheessa, että loppu häämöttää. Mulla on täällä kolme edessä ja kolme takana. Ja nyt on etusilmukoiden vuoroja. Ensimmäinen nurin, vedetään läpi, pudotetaan. Toinen oikein, vedetään läpi, jätetään. Siirryn takapuikolle. Ensimmäinen oikein, vedetään lanka läpi. Pudotetaan. Seuraava nurin. Vedetään lanka läpi. Jätetään. Ja vielä täältä edestä. Ensimmäinen nurin. Nurin. Vedetään läpi. Pudotetaan. Ensimmäinen tai toinen oikein. Vedetään läpi ja jätetään. Ja sitten vielä tässä kohtaa nyt on vähän hankalaa, ettei ne putua ne silmukat. Takapuikolta oikein, vedetään läpi ja pudotetaan. Ja nyt sitten, kun pitäisi neuloa nurin toi viimeinen takapuikolta, niin otetaankin nämä etupuikon ja takapuikon silmukat ja oikein yhteen. Eli se nurja jää tekemättä ja vedetään lanka läpi. Tadaa! Se oli siinä. Katsotaan, miltä näyttää. Eli toinen reuna on todella siisti, en kyllä parempaa voisi tullakaan. Ja täällä toisessakin jestas sentä, nyt onnistui kyllä tosi hyvin. Ei tarvitse kursia kasaan juuri mitään, että mitään muuta kuin päätellä tämä lanka tuonne nurjalle.